Räskendän puisto, Espoo. Vihdoinkin ollaan täällä. Siitä on kulunut vähän aikaa, kun on viimeksi tullut tänne Espooseen takas töihin. Tässä ollaan nyt saatu kaksi julkaisua aikaiseksi Vaasan yliopistolla. Kameravalvonnan säätely ja kyberrikokset Suomen tuomioistuimessa parin kollegan kanssa, jotka on tämmöinen yhteisjulkaisu. Ja mä oon itse tyytyväinen siihen, että mä sain nää tehtyä tämän viime vuoden puolella. Ja nyt sitten itsekin olen etätöissä tuolla Vaasan yliopistolla. Mutta täällä Espoossakin on asioita, joihin tarvitsemme ratkaisuja. Nythän on nämä aluevaalit meneillään ja pitäisi valita ihmisiä näihin maakuntavaltuustoihin sitten hoitamaan pelastusalan asioita ja sote-alan asioita. Kun mä vastasin noihin vaalikoneisiin, mulle heräsi muutama semmoinen tärkeä kysymys, mitä ehkä tekin olette miettinyt. Ensimmäinen, mikä on tämä maakuntavero? Ja sitten toinen asia, miten tämä julkisen ja yksityisen yhteistyö toteutetaan käytännössä? Ja sitten kolmas, onnistuuko tämä? Tuleeko mitään uutta, että tämä järjestelmä toimisi paremmin, tämä terveydenhuoltojärjestelmä? Ja neljäs, vaalikoneessa puhuttiin, että niiden maakunta-alueelle voidaan siirtää jotain muita tehtäviä. Miksi? Esimerkiksi näitä metsästyslupia antaa Suomen riistakeskus, niin miksi ne tehtävät pitää heiltä ottaa pois? No, ehkä tämä on vaan tämmöinen mielipide, mitä kysytään, että mitä mieltä oot, mitä asialle pitäisi tehdä. Mutta palataan siihen maakuntaveroon. Oikeustieteessä on tämä periaate, ei kahta kertaa samasta asiasta. Niin, mikä tämä maakuntavero on sitten käytännössä? Onko tämä vain tämmöinen laajennus näihin sote-kuluihin, vai onko tämä semmoinen vero, millä katetaan se maakuntahallinnon kasvavat kulut? Eli kulut kasvaa ja sitten soten operatiivisen puolelle saadakaan sitten enempää rahaa. Ja tässä on hyvin tärkeänä se, että ihmisethän käyttää näitä sote-palveluja, niin haluaako ihmiset keskushallintoisen järjestelmän, jossa rahat menee sitten niihin hallintokuluihin, eikä esimerkiksi niiden lääkäreiden, sairaanhoitajien palkkoihin tai uuden henkilöstön palkkaamiseen tai niihin kuluihin, mitä sairaala- ja terveyskeskuksen pyörittämiseen muutenkin tarvitaan. Tämä on se mun huoli, että se maakuntavero ei tuo ihmiselle mitään muuta kuin kuluja ja sitten sillä työllistetään vaan byrokraatteja. Okei. On työllistävä vaikutus. Se varmasti palvelee joitakin, mutta palveleeko se keskiluokan ja muiden ihmisten etua? Epäilen. Ja sitten tämä soten toimivuus. Suomessahan on nyt menossa paradigmakiista esimerkiksi psykoterapeuttien koulutukseen liittyen, mikä on Euroopan unionin tuomioistuimessa tällä hetkellä vireillä ja käsittää se asian keskeneräinen. Niin onko meillä varaa sulkea ihmisiä, jotka on Britanniassa esimerkiksi suorittanut ratkaisukeskeisen psykoterapeuttitutkimuksen? Tutkinnon siis. Mun mielestä ei. Mitä mä oon itse katsonut niitä jouraleita ja mä oon niihin viitannut mun vaalikoneessa, että ratkaisukeskeinen psykoterapia on ihan toimiva kansainvälisen tutkimuksen mukaan, niin mun mielestä he on tervetulleita tänne meille töihin. Ja sitten muutenkin Suomessa pitäisi alkaa miettimään sitä, että onko meidän terveydenhoidossa todisteellista pohjainen vai onko sielläkin harvain valta. Että loppupeleissä jonkun tieteellisen yhteisön tulokset ei välttämättä ratkaisekaan siinä, millaista hoitoa saa. Mutta tähän voidaan tehdä muutos, kun vaan vaihdetaan ihmisiä, jotka päättävät asioista. Ja se valinta on tosiaan teillä. Koska tämänhetkisessä järjestelmässä se äänestäminen on se asia, millä vaikutetaan meidän yhteiskunnan toimintaan.
Ja sitten nämä työntekijöiden työhyvinvointiasiat ja pelastusalan työhyvinvointiasiat, niin se mitä mä oon julkisista lähteistä katsonut ja lehtitiedoista, niin ennen koronaahan mulle kerrottiin, että työolosuhteet on heikot terveydenhoitoalalla. Ja sitten koronan myötä ne on mennyt vielä heikommaksi. Niin kuka olisi teidän mielestä semmoinen ihminen, joka pystyisi ratkaisemaan tämmöisen pragmaattisen ongelman kuin työhyvinvointi? Esimerkiksi vaikka täällä Länsi-Uudellamaalla. Teidän pitää valita semmoinen ehdokas, joka lähtee ratkaisemaan tätä käytännöllistä ongelmaa. Ja myöskin minulla on tullut tieto semmoisista yksityisistä lähteistä, että pelastuslaitoksellakin on johtamisen ongelmia ja työhyvinvointiongelmia. Ja näihinkin on olemassa ratkaisu, mutta se vaatii vaan sen, että on ihmiset, jotka astuu eteen ja sanoo, että nyt on tultava muutos. Ja äänestäminen on yksi tapa. Että äänestetään ihmiset sitten päättämään niistä johtajien nimityksistä, jotka sopii sitten niihin johtamispaikoille. Tämä on tietysti hyvin vaikea kysymys, että kuka on oikeastaan loppujen hyvä johtaja, koska on monenlaisia johtajia. On sellaisia johtajia, jotka haluaa vain miellyttää sitä ylempää johtajaa ja työntekijöiden hyvinvointi. Eli työssä jaksaminen on toissijainen. Se on aika kulma kysymys, mikä on hyvä johtaja. Ja sitten tähän vielä muuta. Mitä tämä maakunta muutos sitten tulee olemaan? Että ja mitä kaikkia muita tehtäviä tänne pitäisi siirtää? Okei. Jos tänne siirretään muita tehtäviä, mitä se muuttaa tässä maailmassa? Asiat keskittyy. Siirtyykö se vanha hallinto sitten tänne maakuntaan? Vai onko se sitten silleen, että kulut kasvaa ja ei saada mitään uutta? Mutta joku työllistyy, mutta sitten taas ne, ketkä käy töissä tai muuten saadaan etuuksia, niin joutuu kuitenkin maksaa jotain veroa. Ja sitten se näkee, tulee joku lisävero siihen päälle. Ketä tämä hyödyttää? Tässä pitää kysyä se klassinen roomalainen kysymys. Ketä tämmöinen hyödyttää? Tähän löytyy vastaus, mutta onko sitten se vastaus sitten semmoinen, että se miellyttää niitä kaikkia ihmisiä? Erityisesti sitä narratiivia, mitä myydään ihmisille. No, tässä oli tämä tällä kertaa. Jatketaan tätä yhteisen yhteiskunnan rakentamista ja asioiden eteenpäin viemistä. Ja toivon mukaan löydätte semmoisen ehdokkaan, joka ajaa teidän etuanne. Ja ennen kaikkea meidän yhteistä etua. Tähän loppuun mun vaalinumero Länsi-Uudellamaalla on 233. Kiitokset.